Pitääkö mun kieltä itseni kolmesti? En palaa suhun ennen heinäkuuta. Kolmelta yöllä vielä katselen kuvia. Ja ajatukset on jotain aivan muuta. Kuin mitä sovittiin. Kuin mitä sovittiin. Sanon olen kyllästynyt vääntämiseen. En jaksa enää huutaa ja tapella. Väsynyt olemaan se vihainen nainen, jota kukaan ei jaksa enää katella. Yön pikkutunneilla aivan niin kuin ennen.